Kohta menee on. Hei, toi sun kattis lähti tota, niin juokse karkuun jonnekin. Hei, se menee mereen! Älä mene mereen! Sillä on passive flee. No mihin se lähti? No melkein, melkein merelle hyppäs. Laita ovetkin tätä talosta. Laita ovetkin tätä talosta. Mitä se on? Mä toin sen tänne talon sisään. Tuu laittaa torpa ovikin. Minkä vittu takia sillä on joku semmonen päällä? Laita ovekki. Se lähtee juoksemaan. En mä tiedä. Miksi sillä on passiivit päällä? No en minä tiedä. Tää peli on ihan sekaisin. Sä kun tulit tohon pihaan, niin fyn, sinne lähti katti. Joku, eikö sen pitäis lähteä jotain tiettyä asiaa karkuun? Niin siis jos se ottaa osumaan, niin sen pitäis lähteä hanaan. Mistä se otti osumaan? Ei mistään. Täällä mitään vittua, mistä sen pitäis lähteä. Niin niin. Jumalauta, tässä reunalla kerkesi hypätä sen kyytiin taas niinku tuolta. Mitä helvettiä taas? Mitä peli on kyllä vamma? No jos sä haluat tehdä itse muuhun. No en tiiä mitä yritti. Jumalauta. Mistä nuusta tiedä? Nyt se on attakin target. Joo. Joo. Siis mikä tää juttu niin kun on tää passive flee? En mä tiedä, miten se aktivoituu tolleen. Mä vaan kattelin, että seuraaks se sua? Ei, nyt se lähtee. Mä arvasin, että nyt kohta tapahtuu, jos en mä pääse sen perään. Tää on ihan sairas tää peli. Kartit on, piikkiäädät on, lihat on, narkot on. Mitäs muuta me tarvitaan? No ei mitään. Sit lähdetään. No, onko siis keekuorisia mandaliineita sen sormien näkeisiksi? Kuori. Onko sulla itsellesi ruokaa? No. Sitä mä vähän niinku tään niinku käännyin takaisin. Niin. Siitä tuli se syvä hiljaisuus. Kejäkaapita normaalia paisettua. Oh shit, mä kuolen! En kuollu. Tuota kun nykyään tulee hyppää alas, niin siellä onkin lautta odottamassa tosiaan alapuolella, niin kuolee tuohon. Ai voi. Kapteeni saapuu paikalle. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Onpas kirpeitä. Mä en... Nyt kyllä on vähän näkyyhteys vähän heikko. No minä... Koitan täältä... Lasien kautta nähdä. Ja mammutti tappaa jotain.
Sehän meni nappiin. Joo. Pitäisikö toi nakka heittää vaikka jos Vili lentäis sen tähän kallion kielekkeelle? Se ei oo siellä siihen asti. Ootahan me. Mä voin ottaa sut tästä kyytiin. Hyökkääköhän noin argentavisit sen? Puuto sinne, sitä pystyy puolustamaan toivottavasti. Isen tähtää on. Ja nyt nykii kyllä peli vissiin jonkun verran. Joku mummo vie jotain pyykkiä tuonne pyykkituvalle pestäväksi. Miks sen pitää kantaa sinne koko 5 kilon pesuaine kulttuva? Miten se on voinut ottaa? Niin haluut sä tuota naakan nyt jonnekin? Tuosta tänne kukkulan päälle. Niin se ei oo tielle. Sä voit tässä hypätä kyytiin. Hyvä, että pitää lähteä noin ovet tota sulkemaan. Toinen ainakin. Ai. Onks tää muuten meidillä? Tuuks tähän ihan kyytiin? Mä en tiedä, kannattaako mun tässä edes. No tai ei sillä nyt vielä ihan mitään merkitystä. Mä voin siis että sä rupeet ampuun ja ottaa sun varpaisiin. Joo. Mikä tässä kun on nykii, niin saatanasti kun tulee tähän paattiin? Oli siis nykiks täällä, nykiks mulla muutenkin tää peli jotenkin? Käypä kävelemässä vähän tuossa paatissa. Tuleeko sulle sellaista ihmeellistä sellaista tahmeeta niinku liikettä siinä niinku sun, kun sä kuulet? Ei. Outoa. No. Ei kai siin mua auta ku... Mut mitenköhän se... Mitenhän tuo ovi... No joo, no se pitää sitten käydä vaampumassa ja toivoa, että jos semmonen löytyy, niin se seuraa tonne pitkälle ja sit sun pitää pudottaa mut tonne johonkin. Hyvissä ajoin. Ellei me sitten tehdä ihan alusta loppuun asti tälleen vaan. Tuik, tuik, tuik. Niin, sit on mahdollista. Riippuu vähän mistä sen löydetään. Niin. Mikä se on? Tästä kun meet niinku tuonne sinne suuntaan, niin sieltä tulee ne majavan pesät. Joo. Yläpuolella. Sielläkin niitä aina välillä on näkynyt. Siellähän on ollut välillä paljonkin. Nyt koetan vähän skautua tätä koko alalla. Siellä olisi aavikolla muuten lentänyt 95, kun et se oli hyvä mieleen. No jaa, niin. Täällä olikin joku. Siellä on joku, joo. Mä en pysty 140. Sitä, 140. Mikä? Female. Onko se uro? Siinä olisi ollut kyllä se sisi. Jos mä laitan tänne vähän tätä pakkaa. Tuolla on toinen. Se kuolee ihan just 60 naaras. Joo, mut... Tuolla on kolmas. Ootas me meidän ottaa tohon kukkulalle muutenkin sitä minä. 5-5 uros. Siinä olis uros. Otetaan se! Siinä olis uros, mut siinä olis myös 140-levelinen naaras. Mä haluaisin sit 100 ihan 150.
Kannattaako tuota toista isoa levelistä ottaa ennen kuin sitten kun ottaa, jos ottaa kiplellä sitten kunnollisen? Niin. Mut, no niin. Mut Urosa auttais munittamaan niin. Ainakin sitä toista. Joo, otetaan yksi paska levelille. Etitään se kunnollinen. Mitäs vaan nyt saada sut niinku varpaisiin? Jaa, mihinkähän suuntaan, mihinkähän mä putoon? Oh. Aloitetaan. Joudutaanko tapauksessa aloittamaan? Sano, en mä tiedä viitsi. Katsotko se ensin vähän kattoo niin, että niin. Näyttääks no. Kuolleen vai? Kyllä se ehkä noin selvii. Mä luulen, eikö toi mammutti lähtenyt haneen? Toinen mammutti kuoli. Kyllä se sit varmaan pärjää. Mä en nyt kyllä näe. Mä sitä voi voida ampua. Mut mene vaan korkeammalle. Ei, on siinä lisää mammutteja, ahaa. Ja kuusikossa olikin enemmän niitä. Luovuttaako ne mammutit, jos se kaatuu? En tiedä, mutta ei se kyllä kovin nopeasti kaadu, kyllä vaikka 50. Nyt sillä on karnoja kaverinaa siinä. Niin on molemmat mammutit ihan verillä. Niin on kyllä Tyrannoskin perkele verillä. Joo, tähän vain käy vähän huonosti. Pitäisikö vähän ehkä seurata? Joo. Sen takia mä lopetinkin ampumisen parin jälkeen. Nyt kuoli yksi mammutti tuonne. Me emme sulle muuten ne koskaan laskeutuu. Voi, mutta tuollakin on verinen mammutti. Mitähän se otettiin? Mie laitan hei noi dartit, otan nää loputkin, mä laitan tän elupäivässä. Kaikki hävis tosta, mihin ne meni? On ne siinä pusikossa, se sais voittaa se. Noni. Ai niin joo, mä laitan tuon tosissa. Mikä sen äänen teki? Vittu mä säikeet, onks siinä joku hyena vieressä? Voitko tulla pois se, jos pitääks mä ampuu sokkona sinne? Siinä se on. Se näkii siltä. Ei luu niin saatana. Lääks mä niinku vetää sitä jonkin tänne päin vai? Kaadetaan se tuohon, älä liiku mihinkään. Se on jumis. Okay. Se on kiven välissä. Satula muuten on ollut. No, tuon saa aika helposti sinne kyytiin. Tosi me ollaan kyllä... No ei se haittaa vaikka olla, no. Katsotaan mitä käy. Elämä on niin kun... Semmosta se on. Niin. Ei se kyllä tosta mihinkään lähe näköjään. Muutenkaan. No siis. Oikeesti nää on kömpelöitä kavereita, nää niinku jää kaikkee pieneekin. Kyllä jää aika hyvin, ne karnostuskitti tonne alas, mä voin sit naakalla käydä. Pistiin. Joo. No nyt se sai vauhtia. Tällä sille tuli hätää. Jäi kiinni. Häh.
Ah. Niin sä nyt oot jumissa siinä. Vittu oikeesti. Jossa hän toi näkyy olevan. Perse vaan näkyy, no niin. Vähän on hyvä homma taas. Tuut meidän leiriin kuule virkittelee likkojen kanssa. Niin. Siihenkö kaatu? Siihen kaatu. Mä just tossa on muuten toinen juturannus tossa. Missä? Mä näin se. Tässä jos. No voi vattu. Mikäs sinä oot? 20 naaras. No se kuolee, mennä hakee se naara. Joo. Vaan muista tähätä minut silleen, että en mä kuitenkaan ihan... Artsi voi ottaa sen toisen. No mä huomasin, että kyllä nopeesti lähittämään kyynistä pois. Ei, sillä on hyvä lennellä kyllä, mutta... Mä nyt ajattelin, että mä oon se, joka listii sieltä sitä. Joo, tenku. Hei. Siellähän on rää. Jaha. Villi Arkentaavis täällä. Ja tuolla on taas juturannus. Nyt aloitan näistä karnoista. Onkohan tää kovin turvallinen paikka? No ei varmaan. Rupeeks mä asettaa leiriä tähän? Joo joo, ei me itse luovuteta. Nakka hoitaa kyllä kaiken muun paitsi juturannuksesta. Se on vaan nyt kyllä tuo kivensessä aika saatana hyvin. Kone, se munakone on. Titi. Kanaemällä rupee heti sykkiin. Sitä se näkee tuommoista. Heti sykkii, kun jytyy muna lykkii. Kyllä. Ai se nousi pystyyn. Joo, tervetuloa vaan kuule. Sh.
Sinä oot varmaan niin avuuton elukka, että sinä et siitä perkele pääse irti ees. Hei, tehänkö sille, että kun sä oot tommonen tappaja muutenkin, niin oota... Ota sieltä tuo. Mä tuon ton toisen. Ota sieltä jytymunaa. Eihän me nyt osaa sitä vetää perässä, niin sä oot parempi. No mutta kun se kuitenkin hyökkää kaiken mahdollisen kimppuun. No ihan yhtä lailla se mulla tekee. Niin niin, sitä mä just menisin, että samalla kun meet sinne pikkuhiljaa, niin... Ei. Ei no. Vedä. No mun pitää joka tapauksessa nyt tuolla tänne. Ei, hivi jäi myös mua alta. Naakka jäi tänne taivaalle. Pitäskö vaan jättää no, näitä niitä biikkoja? Jättää, ala tulla vaan. Vitut niistä. Pitäähän mun tohon tehdä kuitenkin tie, että älä nyt jätä meitä. Eikö mä tein sinut täällä tietä, kun on valmiin. Onko reikki turvallinen? Aha, mulla on niinku vettä. Oh shit. Onks mulla marjeja? No vettäpäinhän tässä on lopenossa. Ollaan tottakai, mutta ootahan ne. Testä mä nyt. Whistle, follow, noin. Tää liikkuu niin saatanan nopeesti. Mä... Sehän on hyvä vaan. Siis tämä tapejara. Sinne ai sä huuteletkin ihan itseksesi. Juu. Nyt se seuraa minua. Ei ku, mitä sä teet? Tätä tietä pitkin vissiin. No mä en kauheesti kirjoita kattoo vielä. Siellä on juturannus. Mennäänpä rantaa pitkin. No, sit mun pitää tehdä koukku. Ei ku ei pääse tosta. Jääksä jumii? Torille on näky komea. On täällä haskapossu. Se haskapossu on. Ja paljon kaikkia sutia. Tää on vaan nyt vähän huonompi juttu. Olisiko se uutaa sieltä? No niin. Tällä. Ei se hyvä voi olla passi. Joku hakkaa sitä. Niin. Aha, mieleen sen selästä. Tämähän menee. Tuo naakka piirti. Hyvä juttu. Kuka kuoli? Jytymuna kuoli. Noni, hienoa. Niin, no se meni hyvin se touhu. Tähän meni... Jotenkin tuli joku asia mieleen tästä. Nakkaatko mut hei? Mä kuolen. En mä saa sua kiinni. No joo, multa lähtee henki. Ota toi naakka. Eiku. Joo. Pistä se naakka peräs. Oota nyt kun tuo jumalauta tulis minun. No niin, hyvää. No se lähti hyvin käyntiin. Joo, mitä vittua? Kymmenen saatana sutta. Siinä noin karseen lauma kaikkee. Kymmenen sutta. Ei oo vittu hirveen lauma tuli. Joo. Moi perkele. No sille ei voi mitään, mutta kymmenen kun hakee ne mun tavarat. No joo. Siinä oli vähän liikaa kaikkee. Ootahan. Mun pitää varmistaa, että pystynkö mä tehdä petiä. Se olisi tietysti ihan hyvä.
Mut mistä laivasta sä heräsit? Täältä kotirannasta. Mä en tiedä, miksi mä lensin sen naakan selästä pois. No voin kyllä jollain lennä, vai siis saakka sen laivan yksängän. Ootahan ne. Mä tapaan ne. Saan. Sit mä tapaan ne. Kirjo. No vittu! Tule tänne senkin, typerä. No. Näetkö sä onneton haisaa mua hengiin? Me niinku tukeekin ennen kuin me saadaan. No niin, nyt on peti. No hyvä. No se meni ihan vitu hyvin. No se meni aika hyvin, ei voi oikein. Saatana, no on. Se meni no, kyllä. Se. No. No. Oi vittu, possuja. Tuu äkkiä ottaa tosta toi elukka. Ne possut. Sulla on vaan parempi sisti kuin mulla. Elää puhu. Ei kyllä, ei pidä paikkaa. Kyllä se arki vaan on niin. Mä oon kaksi kertaa sokeampi kuin sinäkin, siis ihan niinku ihan virallisesti. Mä oon puolkuollut ja valmiiksi. No, vanha saatana lehmän raata. Älä nyt puhu paskaa. Joo. Nyt kyllä puhut tosi paljon paskaa. Pääseekö tähän tikapuihin vai onko tämä niinku ihan vaan... Toimi! Hei, please! Huh. Onko se nyt karille ajettu se laiva? No ei vissiin onneksi. Tää oli kyllä hieno reissi sieltä. Tää oli kyllä vähän tämmönen. Tervetuloa heimoon! No ei sitten. Vähän säälittää. Vähän oli jo. Ei oikeastaan vituta paljon ollenkaan. Meillä on vähän niinku semmonen nokko. Juu, semmonen no. Vähän, että no niin. Tässä nyt kävi näin. Toisaan tää nyt pitänyt. Hei, täällä kissa taas juoksee ympyrää. Mikä vittu sua vaivaa? Pysähy! Pysähy! Mikä sua vaivaa? Se on taas passivefli. Ei ku ättäkin target. Ei se mit. Nyt se on ättäkin target. Mihin se hyökkää? Elikkä ättäkin target ja passivefli on ihan perseestä.